yliopiston Sibelius-akatemiassa on mahdollista opiskella kansanmusiikin ammattilaiseksi maailman johtavassa kansanmusiikin korkeakoulutusta tarjoavassa ohjelmassa. Koulutusohjelma tarjoaa monipuoliset valmiudet toimia ammattimaisena muusikkona, opettajana tai vaikka säveltäjänä. Meille on tärkeää, että jokainen opiskelija löytää oman ainutlaatuisen polkunsa. Itse tykkään tulla aamuisin treenaamaan ensin yksin, koska päivisin on paljon yhteissoittoa ja ryhmätunteja. Mä opiskelen kansanmusiikkia tutkimalla vanhoja soitto- ja laulutyylejä ja sovellan niistä opittuja asioita nykypäivään luomalla uutta musaa. Kansanmuusikkona mä elän vahvasti nykypäivää kunnioittamalla perinnettä. Meidän yliopistossa keskitytään Suomen ja lähialueiden soittotyyleihin, mutta täällä opiskelijat voi perehtyä myös moniin perinteisiin läheltä ja kaukaa. Mun opinnot painottuu yksityistunteihin ja yhtyeopintoihin, mutta myös tietoaineet on tärkeitä. Näiden lisäksi on säveltämistä, sovittamista, tanssia ja vaikka soitinrakennusta. Mun on mahdollista opiskella opintojen edetessä hyvin laajasti eri aiheita, esimerkiksi musiikkiteknologiaa, pedagogiikkaa, tai voin myös vierailla esimerkiksi teatterikorkeakoulun kursseilla. Kansanmusiikin opiskelu on tosi kansainvälistä. Me toimitaan tiiviisti yhteistyössä eurooppalaisten korkeakoulujen kanssa. Vaihto-opiskelumahdollisuudet on tosi laajat ja meille saapuu opiskelijoita ympäri maailmaa. Kansanmusiikin aineryhmässä on kiva opiskella. Yhteisöllisyys tarkoittaa meille sitä, että kaikki otetaan mukaan ja kaikki saa olla porukassa oma itsensä. Soitto, laulu ja tanssi kuuluu kaikille. Kansanmusiikin opiskelu on mun mielestä parasta siksi, että se tuo mun arkeen niin paljon hyvää fiilistä tämän yhteisön ja yhdessä soittamisen kautta. Tervetuloa meille!